No niin, meikäläinen tuli hetki sitten luistelemasta ja oli hienot luistelupelit tossa, mutta ainoa mikä huono puoli siinä oli, että kun sataa lunta, niin joutui auraamaan tiet koko ajan, niitä tietä auraamaan ja se oli hankalaa se ja mä keittelin tossa jo kahvit. Kaffet keittelin justiin. Ja vähän tossa jauhelihan pörnälaatikkoa vetäisin naamariin pikkusen pätkän tossa, mitä oli vielä tossa ja nyt sitten kahvia naamariin ja sillä mennään eteenpäin. Nyt meillä olisi testissä sitten mä testaan tällaista. Siihen tulee tämmönen tämmösen saarioista tämmönen kastike tulee. En tiedä, onko tää mistään kotoisin saarioinen. Ja tämä on veke, iso veke. Hampurilainen. Tämmönen veke. Siinä on tällainen pihvi, tämmönen hamppari tässä on. Tämmönen pihvi on, en tiedä onko mistään kotoisin, että pohja on ihan onneton. Tämä pohja on kyllä ihan onneton. Voi sanoa, että pohja on 0/5, pihvi on 1/5. Ja tämä on ainakin 4/5 tämä päällinen. Ja sitten kun ne laittaa yhdessä, niin hampparille annetaan kokonaisuudena just 2/5 koko hampparille. Ei juustoa, ei mitään, ihan perus tämmönen kitkulaishampari. Nyt laitetaan se mikroon ja annetaan sille vähän valohoitoa mikrossa. Katsotaan, miten se pärjäilee. Joo, meikäläisinkin on tää mikrovaar. Varmaan hommattava uusi tässä kohta toi mikro. Että alkaa tääkin olemaan kohta viimeisiä vetää. Tää on varhaan tääkin on tää mikro. Uutta pitäisi varmaan jossain vaiheessa katsella. Ja tällaista. Eiköhän se tästä mene mukavasti tämä. Torstain loppuilta sitten, että viikonloppua pukkaa kovasti tulemaan sitten kohta. Kohta tulee viikonloppu, perjantaikin hiipi jo kovaa vauhtia tulemaan. Kahvi on hyvää. Kahvi on hyvää, kun yksin juo. Näinhän se menee. Kahvi on hyvää, kun yksin juo. Ciao, ciao. Miten se menee, se biisi? Joo, sitten mä ostin tommosen juoman. Se oli hyvin, kun se oli koko ajan kylmää, kun se oli ulkona, se oli hyvin kylmää. Se ei ihan jäätynyt ollenkaan. Mut sieltä tuli jäähineitä loppukohti, tuli jäähineitä ja hyvää juomaa oli toi vissy. Vissy oli loistavaa juomaa ja tommosta. Ei meikäläisillä ollut mitään sen ihmeempäni. Tämmöstä vähän kävi höntsäämässä lätkää. Luistimet toimi hienosti, kun ne terotettiin. Kävin terottuttamassa luistimet ja uudet erkatkin toimi loistavasti, kun laittoi uutta erkkaa sinne. Uutta erkkaa laittoi luistimiin, niin toimi kyllä loistavasti. Joo, toimi ihan hyvin. Tällästäni. Ei meikäläisellä mitään muuta, mutta täytyy saada tää purkki auki, mutta mä en saa yhdellä kädellä sitä millään. Tai yhdellä kädellä aukeista millään. Jos en mä saa saksia tähän käyttöön. Noin. Nyt se aukes. Mites tää nyt toteutetaan? Kuvastaas tää systeemi. Noin. Nyt sitten laitetaan tätä. Joku lime kolianderi, tämmönen dippi, mikä onkas sitten. Semmoinen dippi se on sitten. En tiedä, onko terveellistä vai... No ei, mutta tämmönen se on sitten. Ja tässä pitäisi olla vielä juusto. Itse kun olisi ne pizzajuustosiivuja tähän päälle vielä laittaa. Sitten se olisi vielä hyvä. Noin, hamppari siitä. Taputellaan noin. Ja sitten pitäisi vaan saada sitten... Nyt toi hampurilainen pitäisi saada ääntä kohti.
Noin. Hyvin tulee lime. Puskee se tähän purkereen. Tuosta pihvistä mä en voi sanoa mitään. Se on aika onneton pihvi. On paljon muita rakenteita. Hyvä tää päällinen on hyvä. Pohja on ihan surkee. Pihvi nyt on mitä on. Ja 2/5 kokonaisuudelle. 2/5 ei ole ton näköinen pihvi tuolla sipuliakin, mulla ei olisi sipuliakin olisi ennulla, että tuonne pihvin joukkoon, kun tässäkin on salaattia ja sipulia, niin näyttää tässä, herättää kyllä huomioon nämä tyhmästi nämä, että tällä haetaan sitä ihmisten ostavuutta tällä hienolla, että on tehty hieno hampurilaiskuva tossa, mutta sit kun sä katsot pihvin pakettia, tää on ihan onneton. Ei täällä ole sipulia, ei täällä ole mitään tässä, niin kuin tässä kuvassa on, kattokaa nyt kuinka hyvä burgeri tuossa kuvassa on. Mutta sitten kun sä itse teet tämän burgerin, niin se on ihan onneton. Et sä saa samanlaista tulosta, mitä kuvassa on. Et sä et pääse samaan tuloksiin tuossa, kun ei ole sipulia eikä mitään. Nyt kun olisi raakaa sipulia tuonne väliin, ja, niin saisi kunnon pihvi hampurilaisen, mutta kun ei ole, niin ei ole. Joo, en tule toista kertaa ostamaan tätä burgeria. Arvosanaksi 2/5. Joo. Kyllä tällä ehkä nälkä lähtee niin kauan, kun se on taas sitten jonkun aikaa. Sitten kun pierasee kerran, niin taas on nälkä. Näinhän siinä menee. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Katsomaan näkyyneen taas. Miten tässä mennään? Jep, ei muuta kuin maistuisi varmaan sullekin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.